Dua, kami lagi. Voi ei. Vaikuttaa siltä, että olet laittomasti kopioinut MTV3. Piratismi on tekijänoikeuslain mukaan vakava rikos. Lisätietoja on osoitteessa www.mtv3.com. Oman turvallisuutesi vuoksi on selvää, että sammutat television. Sinulla on 5 mahdollisuutta. Et sammuttanut televisiota. Nyt menetit mahdollisuuden. Sinulla on 4 mahdollisuutta. Sammuta televisio tai menetä toisen mahdollisuuden. Vakavasti. Etkö kuunnellut meitä täällä? Älä viitsi. Selvä. 3 mahdollisuutta. Jos ohitat meidät vielä 3 kertaa, jotain pahaa tapahtuu. Sammuta televisiosi. Vitsailetko? Etkö kuunnellut meitä taas? Todella. Teet meidät vihaisia. Mitä pitäisi meistä, kun me suuttuu? 2 mahdollisuutta lisää. Sammuta televisio. Okei, sinä. That's enough, Bella. Move that turkey. Siinä se. Sinä pyysit tätä. Oh, well, if it isn't Mr. Peanut again. Out you go!